DCS eli Dust Control Systems Oy tarjoaa räätälöidyt ratkaisut polttolaitoksiin. Vuonna 1983 perustetun yrityksemme toimiala on ilmansuojelu ja siihen liittyvien laitteiden suunnittelu, valmistaminen ja kehittäminen. Toimitamme erilaisia kohteen mukaan räätälöityjä savukaasun puhdistukseen, pölynpoistoon ja kaasujen pesuun liittyviä laitteita. Tuotteemme on kehitetty erityisesti vaativiin teollisuusympäristöihin. Konepajaamme tekee vaativia koneenosia ja konepajaa edellyttäviä korjauksia. DCS Oy:n päätoimipaikka ja konepaja sijaitsevat Loviisassa ja toimipisteet löytyvät lisäksi Porista ja Espoosta. Asiakkaitamme ovat teollisuuslaitokset, energialaitokset ja kunnat. Erityisesti teemme työtä teollisuus- ja kattilalaitosten hiukkaspäästöjen rajoittamiseksi. Tuotteemme ja palvelumme tarkemmin sivuillamme www.dcs.fi.